vitun huono. Ei ne näe mua. Ei näe mua. Ai terve. Shotgun assassinated. No niin, se on MP täällä jälleen ja nyt on vähän Battlefieldia. Yeah. Ja kuten jo varmaan näkyy, niin ultragrafiikat on kyseessä ja... Ultragrafiikat on eeppinen asia. Ja nyt se voi... Pitääkin. Ensin mä pistän Motion Sensitivea, kun se oli jostain aivan täysissä, niin pienemmällä ja nyt nähdään. Custom ultra ja anti-aliasing vaan 2x, koska mä en tarvitse isompaa, koska on pieni näyttö. Ja tässä on low anti-aliasing post. Motion blur off, koska se on tyhmä. Anostropic filter pistetään siihen, no joo, se nyt saa olla 1x, mä en jaksa näitä nyt. Mä en nyt Ja peli näyttää oikein hyvältä. Mistä mä oon yhdenkin saanut 136 ammusta? No en tiedä. Mikä sun ränkki on? Ei kun mä pelaan tätä nyt tätä ekaa kenttää tästä tarinasta. Kampanja. Se kampanja on ihan roska. Se on ihan hyvä, kyllä mä tykkään. Mä en tykkää yhtään. Minusta kampanjan parhain kenttä on se eka kenttä. Junakenttä on se. Meillä on se ihan viimeinen kaukaro. Etenkin se lentokone. Se on jotain niin paskaa. Saa olla lentokone, että sä kyydissä etkä ajaa. Ja sä saat hätän. Janne, katsot sä tätä videoa? Katsotaan se tuo. Se jäkin se kuvaus pyörimässä. Miksi Ei varmaan. Kato se video. kirjoitu vaan tuolta vaatteesta pihalle. En ehkä Planet Sardia. Niin tosi. Ei vitsi mitään. Tää on just tät. Tervetuloa